Tervetuloa kanavalle. Mulla onkin tänään vieraana tai, tai tuttavana täällä Petteri Kallunen Perniöstä. Perniön paikallinen julkis tietyllä tavalla. Kohta vähän enemmänkin vielä. Nimittäin nyt on kyseessä niin iso asia kuin se, että miten pudottaa painoa 25 kiloa puolessa vuodessa. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn! Kiitos paljon Esko, kiitos paljon. Ja kysymys on suuri. Mutta ne, jotka oikeasti tietää, tämä ei mun ensimmäinen kerta, kun mä olen tähän pystynyt. Iltasanomat sanomat on kerran tehnyt musta jutun, kun mä pudotin painoa todella paljon. Siinä on, siellä oli semmoinen niin sanottu teema kuin viikon pudottaja. Jouttu ja muut kerran valittiin siihen, kun mä nuorempana oon siis tehnyt tämän kerran saman ennenkin. Mutta siis, miten pudottaa painoa 25 kiloa puolessa vuodessa? Ei, mistä, mistä va... tämä kaikki lähti liikkeelle? Se, itse asiassa, tiedätkö, tämä on todella surullinen tarina jopa, että mistä no. kaikki lähti liikkeelle. Mä, siinä mulla on semmoinen tietynlainen ihmissuhde loppui siinä loppukesästä ja mä olin tosi semmoinen niin kuin, vähän niin kuin mallapäin ja surullinen siitä ja tota, mä käytin sitä tiettyä surua, mitä se tuotti mulle tai toi, niin voimana sille, että mä menin lenkille, mä lähdin kävelee, niin kuin tiiä, että saa vähän muutakin ajateltavaa ja näin poispäin, mutta sitten mä huomasin se, että niin kuin siitä tuli tapa, ei siitä, että se suru niin jatkuva, siitä, että se auttoi siihen todella paljon, ja sitten mä onnistuin käyttää sitä niin kuin voimavarana, ja sit Kyllä nyt ihmiset, jotka tietää, että mä tykkään muutenkin urheilla ja lenkkeillä, mutta silloin se startta sen silleen, että nyt ajatukset johonkin muualle. Olisi, olisi voinut toisella tavallakin ajatella. Olisi voinut ajatella sillä tavalla, että sä että, että rupeat syömään tai juomaan murheeseen, mitä Tää. vaan. Kato, kun ny ihmisethän tekee, tai valitettava moni tekee sitä, että jos tulee murhe, niin se on helposti niin elämä Joo. risaseksi, Joo. eikä parempaa suuntaa niin mä haluan vaan nähdä niitä positiivisia asioita, mutta siis tämä vaatisi tosi paljon, ja vaatii vieläkin, mulla on vielä projekti kesken, mutta vaatii tosi paljon selkärankaa, pelkkä liikunta ei riitä, sun pitää katsoa oikeasti, mä muutin koko mun ruokavalion, mä okay. koko Sitten. mun ruokavalion aivan uusiksi. Joo, sen mä uskon, mutta että tota, miten, mitä, mitä sä jätit pois? Mä jätin kuule pois ihan kuule arkimässäilyt ja söin okay. arkisin pelkästään terveellistä, ja kevyttää öö, kevyttä niin tämmöstä, niin terveellisrasvasta Joo. ruokaa ja annoskoot huomattavasti pienempi, paljon raajuustoa, paljon just salaattia, kanaa, kanajauhelihan, Et että no, jauhelihaa ei yhtään, en, mä käytän pelkästään Kana, kanana, okay, Lauantait ja osittain sunnuntait on pyhitetty että ei haittaa, mitä sä syöt. okei, okay, Lauantai on semmoinen cheat day ainakin, mitä, minkä mä oon, ja se on ollut tähän mennessä aina, ja niin. Sitten maanantai tulee paluu arkeen, niin sanotusti. Okei, okay, joo, joo, joo. Tota, äh, sä sanoit, että joskus puoli vuotta sitten aloitit, niin, niin tota, asetitko sä oikeasti jonkun painotavoitteen, tai siis tiputustavoitteen? Kyllä, itse asiassa tämä hauska story, mä kerroin mun friendille puhelimessa silleen, että lyödäks vetoa, että mä saan mun painon kesän mennessä alle 100 kiloa. Okei, okay. no niin. Mä sanoin puheenvuoron, mutta ei hän suostunut siihen. Ei suostunut vetoa. Ei, ei suostunut siihen. Ja sitten se, mä sanoin tuossa aikaisemmin, että tietynlainen suru mutta myös se, että kun mä innostuin tästä näyttelemisestä tosi kovin, ah, okay. jotenkin tiedät, sä halusin itseäni myös niin kuin muuttaa sellatti, koska mä näin itseni telkkarista silloin, tai niin kuin kun katsoisin rantapaari, vaikka että ei jumala, et ei, et, ei <tosilta> mikään toi valas on, mikä tuolla kävelee ja tällaista kaikkea. Ja nyt kun mä katon sitä, niin tekee entistä pahempaa, kun mä näen, että mihin kuntoon itse, niin silleen, Oon saanut, mutta siis niin kuin se tavoite oli se ihanne, tavoite. Joka kilo oli tavoite, kun lähti. Ja aina kun mä sain viisi kiloa pois, mä olin hemmetiilone. Ja mä muistan vieläkin sen fiiliksen tällä hetkellä, kun mä olin vaalla ja katsoin, että mä painan 115 kiloa, että huh, huh että kymmenen kiloa lähtenyt, herra Jumala, että tässä on oikeasti niin tuuni, duunia. Eli sä, lä olet... sä, läksit joku 100, sata... 125 kilosta vai? 124-125 Joo, just joo, aika Ja monia. tällä hetkellä huomenna aamuna, kun menen vaaleen, mä toivon, että tässä mä näen 99, jotain. Ja se tai tarkoittaa, se on tasa, suoraan tarkoittaa. sanoen, että sä olet niin sanotusti neuvola punnittava silloin. Niin, tämä on semmoinen vanha sanonta. Mutta <laughs> mut siis hei, tämä Taistelu tai, taistelu, tai tietynlainen, niin tämä on niin, kuin niin pahasti kesken vielä, jengi ei käsitä sitä, että vaikka sä saat painoa alas, se on hemmetin arvostettava juttu, se vaatii täällä tosi paljon niin kuin, juttua, mutta se, että sit pitää myös se pitää siinä. Ihan niin kuin kun tupakan nuna, lopettaminen. Nuorena, nuorena, silloin kun mä olin nuori mies, mä sain painoa paljon alas, silloin <laughs> mua rupesi kiinnostaa ehkä ulkona käyntiin, Tuli vähän sellaista tietysti itsevarmuutta silloin, kun oli niin kuin yhtäkkiä semmoittia no, pidin itseäni silloin hyvän näköisenä nykyään, mä oon tämmöinen vanha rupikonna. <coughs> mutta tota, vanha iloisa... 28, niin, nee. 28, vuotias eläkeläinen melkein jo niin tota, niin, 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 nyt, nyt, ollaan viisaampia, nyt ollaan viisaampia, ei anneta se tapahtua uudestaan. Mitäs muuten, mä muistelen silloin, kun me aloitettiin joku pari vuotta, kaksi vuotta sitten suunnilleen kai näitä, tai siis minä aloitin silloin niin, niin, niin näitä YouTube-videoita, niin niin tota, monesti kun me lopetettiin illalla tallennus, niin sanoit, että nyt täytyy lähteä syömään. Syötkö vielä iltasin? Siis öö, niin kuin... mä, en, mä, en, en, mä en kahdeksan jälkeen syö enää yhtään mitään. Oikein. Joo, ja sitä mä on se on il... aika tärkeää. Tiedätkö mikä on mun iltapala? No, Mitä se on ollut koko tämän ajan? Se on kupillinen teetä. Ei. Kaksi ruisleipää Joo. tai kaura ruisleipää siihen kalkkuna leike, mikä on terveellisin vaihtoehto leikkeleistä, Joo. kurkku tai salaatti, sitten omena ja sitten proteiinijukurti. Ja patsi, se tämä omenaa viipaleina leivän päälle, oletko kokeillut? En ole kokeillut sitä. Vielä. Se on muuten, mä kuulin justiin, joku tekee sitä, jossakin ohjeessa näytettiin, että, että, siihen niiden muiden leikkeleiden juuston tai jonkun muun kanssa, juustohan on lihottavaa kanssa, siinä on aikamoista on, Hei, tiedätkö mitä, se oli maailman isoin kovin taistelu, että mä pystyn jättämään juusto pois, koska mä oon juuston niin rakas ystävä. Okay. Ja tiedätkö muuten, että kuinka hulluksi tämä jopa meni? En mä voi sanoa hulluksi, mä määrä, määrä tietoiseksi. Mä en enää oikeastaan juurikaan käyttänyt leivän päälle voita enää kauheasti. Oho, oho. Siis tai käytin, mutta tiedäksä... tai siis rasvaa yleensä vai? Niin. Kasvisrasvojakaan. Ei, kato, jos mä ostan tota nyt kun mä oon ostanut vaikka viime aikoina tietysti niin voita leivän päälle, joo. se paketti säilyy mulla varmaan kaksi kuukautta. Okei, okay, joo. Tai no ei, ei mut, nyt ihan kaksi kuukautta ainakin. Mutta et ethän, niin et ihan oikeita voita laita leivän päälle, vaan jotain levitettä. Niin siis, niin, vo, niin kuin tuommoista voi, tiedätkö nyt mitä? Niin, niin voi tapasta, voi. joo joo. Niin, niin, joo, joo mä että tällaista. jos tällaista. oikeasti laittaa sitä paketissa ei, olevaa voita, niin ei, ei, ei. Mutta siis se on tämmöinen, ja eihän tässä mikään ilmaiseksi kiinni tuu, ja nyt tämä video varmaan taas vedysi varmaan kymmenen minuuttiseksi. Joo, mutta sulla ei ollut ja se oli raaka ruokavalio ja lenkit. Raaka ruokavalio, lenkki ja vielä on duunia, mä en on vielä tyytyväinen, mä haluan ensi kesän, kesän kesäteatterissa olla hyvä, en, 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 en muskeli kunnossa, no. mutta siinä paremmassa, ja mä oon nyt jo aika hyvä, ja mulla on vielä aikaa, kesään on aikaa vielä. Eli mihin sä haluaisit tiputtaa, mikä asetta nyt joku tavoite? No jos kuvitellaan, että huomenna aamulla, kun mä menen vaaliin, se on joko tasan 100 kiloa, tai se on 99, jotain, niin kauan kun se pysyy alle sataisessa, siis kaikki on hyvin, mutta mä haluan päästä siihen 90 aina. Just tätä mä vähän ajattelin, mä niin yritin kaivamalla kaivaa, koska nyt sä sanoit sen, ja sun on painettava kesäkuun alussa. Ei, <coughs> ei, ei, mä oon mun tavoitteet tehnyt, mä sanoin, että kesän mennessä mä painan alle 100 kiloa, mä oon okay. tavoitteet tehnyt, kaikki mua plussaa. Et mä en ota tosta enää niin stressi, ei, mutta jos on, se onnistuu, niin se on hyvä. Se, hyvä se on pitää, jos sä pystyt sitä, sitä pitämään, mutta tuota, hei kiitoksia, että tulit tähän haastatteluun ja, ja tuota, äh, mä pidän peukkuja sun puolesta sitten siitä, että sä pysyt niin, kuin, niin sanotusti kaidalla tiellä näissä ruokajutuissa ja vastaavissa, ja, ja tuota, siitä mä otan itse vinkkiä seuraavan kerran, kun ostan leikkeleitä leivän päälle, niin mä ostan sitten kalkkunaa tai kanaa. Kalkkuna on, ö... On, on kaikista terveellisin leikkele. Ihmisen, ihminen on olemassa semmoinen rasvo, on olemassa semmoisia rasvoja, joita, jotka on terveellisiä rasvoja ihmisellä. Kyllä, kyllä. Hän, se on yksi niistä. Joo, all right. Hei, kiitos yes. kaikille, jotka on tänne asti kattonut. ja ja pistäkää kanavaa tilauksia ja käykää Petterin kanavalla kanssa että mitä siellä on tarjolla palataan näihin juttuihin ja ja tuota, uusiin aihe, aihe, aiheiden piirissä piakkoin kiitoksia mm. ja moi kiitti moro